Voit tulla Aquanokseen, mutta no sun pitää sitten liivaa vikalla roundilla, koska mä en halua, että sä saat sitä Seahorsea. En mä tiedä. Mulle silleen oli. Ai sulle. Niin. Että mun pitää liivaa, että se kikkii, mutta Hei, se just yhden roundin ennen sitä. Muuten Nightmare tuli nyt Mikä Nightmare? moodi tähän. Et sitä pystyy nyt pelaa. Sitä Nightmare-moodia. Vihdoin. Kun sitähän ei pystynyt valitsemaan. Ja voit sä antaa niitä juttuja. En! Miksi tää lattaa? Ai. Sun pitää antaa niitä, koska sitten sun ei tarvii enää ostaa mulle mitään luolis. Anna mulle 20 tonnia, niin sun ei tarvii enää ostaa mulle mitään 20 tonnia. Joo, 20 tonnia. Mietitäs. Sit ollaan niinku tasois. Saanko Ei mä sulle jää... jonkun yhden itemin siitä? Saat. Okei. Sitten suostun. Suostun tarjoukseesi. Saat vaan kata multa jonkun hyvä itemi. Tiedätkö se Lego of Summoner? Joo. Se on melkein mun lempikännykkäpeli. Onko se poistettu? Riot pakottaa sen muokkaamaan. Mä vähän arvelen, jos ei se on Riotin itse tekemä. Ei oo Rioti. Siitä Riot varmaan pakottaa vähän muokkaamaan sitä. Ok. Sillä ettei siinä ole mitään LOLin hahmoja.